WannaCry-kiristysmato pisti kaikki kybersääennusteet uusiksi. Se onnistui vain 72 tunnissa luikertelemaan sadoille tuhansille haavoittuville tietokoneille ympäri maailman ja lukitsemaan ne. Tukalasta helteestä luvattiin poispääsy ainoastaan kryptovaluutta lunnaita vastaan. Hiki kihosi monien otsalle, kun havahduttiin ensimmäistä kertaa siihen faktaan, että kiristyshaittaohjelmat eivät olekaan vain hajanaista pikkuhiilostusta, vaan niillä voi olla valtavia reaalimaailman vaikutuksia. WannaCry oli se kipinä, jonka vuoksi kyberrikollisuusbisnes lähes räjähti ja toi sen ihan tavallisten ihmisten arjen riesaksi. Vaikkapa sähköjakeluun tai terveydenhuoltoon iskevä mato saattaa laittaa yhteiskunnan tärkeimmät palvelut polvilleen. Lisää löylyä lyö rikollisten tuotekehitys, jonka tuloksena on syntynyt muun muassa tuplakiristys, eli varastettu data uhataan vuotaa, jos lunnaita ei puliteta. Yritykset ja organisaatiot panostavatkin nykyään erityisesti nopeaan poikkeustilanteesta palautumiseen.